Tervetuloa Särkänniemen delfinaarioon. Minun nimeni on Petri ja kanssani täällä tänään delfiiniä kouluttamassa Sari ja Jonna. Ja altaasta sieltä löytyvät sitten varsinaiset päätähdet, pullokuono-delfiinit. Ja tuota viisikkoa teille tässä aluksi esittelemme ja aloitetaan esittelyt tuosta Sarin edestä. Siitä löytyy 3 aikuista delfiiniä, Veera, Delfi ja Näsi. Ja ensimmäisenä itse oikeutetusti itsensä esittelee laumajohtaja Veera koko komeudessaan. Veera on Evertin äiti. Toinen äiti-delfiini on pitkä ja vaalea Näsi, joka on myös melko helppo tunnistaa. Näsillä on oikeassa kyljessä muutama tumma syntymämerkki. Ja Näsi lähtee esittelemään itseään ja tekee piruetteja lähempänä teitä. Näette siinä delfiinien kaksijakoisen värityksen, vaalea patsan ja tumman selän. Tässä Näsi. Ja tuo kaksijakoinen väritys, se toimii luonnossa suojavärinä. Ja äitien vierestä löytyy sitten poikien isä, Delfi, joka pitää paljon voimaa vaativista tehtävistä. Ja tässä yksi sellainen pallohyppy. Todella paljon voimaa löytyy pyrstöstä. Ei edes pinnalle. Annetaan Delfille uusi mahdollisuus ja näin sitten. Näin sitten hieman ohi. Mutta tämä oli tilanne myös edellisessä näytöksessä, että nyt teemme sitten hieman Delfin kanssa niin sanotusti pohjatyötä. Eli koitamme saada Delfille viestin perille, että pallo on siinä samalla paikalla, missä sä olet viimeiset 27 vuotta. Ja joskus pitää aloittaa alhaalta, että pääsee ylös. Elokuvissa kuulee joskus repliikin, että onko katsomassa lääkäriä, olisiko optikkoa. Nyt olemme löytäneet oikean pallon. Annetaan vielä yksi yritys Delfille ja jatkamme sitten seuraavassa näytöksessä, mutta nyt näyttää ainakin paremmalta. Eli tällä kertaa hyväksyttiin Delfiltä tuo suoritus ja eiköhän tämän päivän aikana saada Delfille takaisin tuo pallohyppykin. Mutta näin on nuo aikuiset esitelty ja siirrytään vilkkaaseen veljeskaksikkoon Leevi ja Evertti, joista vanhempi ja pidempi on Leevi. Leevi on delfiineistä nyt pisin ja tässä sitten pitkä poika pallon palautustehtävässä. Se oli Leevi. Ja Syynen ei löydy altaasta, joten otetaan Jonnalle uusi mahdollisuus. Tässä vielä kerran Leevi.
menivät siinä. Katsotaan miten saadaan Evertti esiteltyä. Evertti on delfiineistämme nuori. Ja Evertin paras tuntomerkki on vauhti. Ja katsotaan miten se tulee ilmi ja missä tehtävässä. Eturivi varoitus, saattaa roiskua. Evertti vauhdissa. Tehdään superkeikkoja. Eturivi. Näin siis Everttiä vauhdikkaat, tällä kertaa normaalia kuivemmat superkeikat. Näin on tämä viisikko esitelty ja jatketaan tutustumista vielä hieman tähän eläimeen. Delfiinien maailma on täynnä ääniä. Delfiinit osaavat äänellä monin eri tavoin. Seuraavaksi yksi tapa äänellä ja annetaan Näsin aloittaa. Ja kuten olemme tuossa nähneet, meillä pojat ovat kaikkein vauhdikkaimmat, ovat ne myös toki äänekkäimmät. Tässä Leevia. Leevi, jonka äänen vielä jotenkin pystyy kuuntelemaan ilman, että vie käsiä korville, mutta tässä on sitten Evertti. Ääni, se ei tule delfiinin suusta, vaikka siinä pojilla olisi suut auki, vaan se tulee päällä olevasta hengitysaukosta ja sieltä tuo Näsi puhaltelee ilman kuplia ja näette missä hengitysaukko sijaitsee. Myös pojat Leevi ja Evertti käyvät sivukatsomoiden kohdalla, niin kaikki näkevät missä sijaitsee delfiinien hengitysaukko ja mistä äsken kuulemanne äänet olivat peräisin. Tärkeintä on muistaa se, että kun puhutaan delfiineistä, silloin tosiaan puhutaan nisäkkäästä, ei kalasta. Ja tässä on yksi hyvä ero kalan ja valaan välillä, pyrstön liike. Ja sitä esittelee Näsi.